Käydään läpi TwinSpace-sivujen lisääminen. Tässä on projektin TwinSpace ja ollaan välilehdellä Pages eli sivut. Ja nyt me halutaan lisätä tänne yksi sivu. Mennään kohtaan Create Page. Tähän kirjoitetaan sivun otsikko. Ja valitaan, onko sivulla yläsivuja. Tällä ei ole yläsivua. Klikataan Create Page. Aloitetaan lisäämällä tekstisisältöä. Täältä voi valita tekstiä, twinboardin tai sitten kyselyn. Valitaan Text Content. Klikataan Add Content. Niin kuin näkyy, tämä on hyvin tutun näköinen. Näyttää ihan Word-editorilta. Ja tänne sitten kirjoitetaan se sisältö, mitä halutaan. Voidaan muotoilla tätä tekstiä, joka tähän ollaan liitetty. Voidaan muotoilla otsikkoja, fontteja. Voidaan tehdä listoja ja niin edelleen. Laitetaanpa tähän sitten vielä joku kuva. Mennään tuohon Insert from Media Library. Lataan omalta koneelta nyt sitten kuvan ja tallennetaan. Sitten kun tämä kuva on lisätty, varmistetaan, että se on valittu ja klikataan Insert Selected. Ja noin siinä on meillä kuva. Kuvan voi lisätä myös TwinSpacein ladatuista materiaaleista. Eli siinä tapauksessa mennään tuohon Insert from Media Library, samoin kuin äsken. Mutta nyt sitten täältä me voidaan katsoa, mitä kaikkia kuvia täällä on. Täällä on tämä kuva, joka äsken lisättiin, ja sitten täällä on kuva, joka on lisätty aikaisemmin, jolloin me klikataan, valitaan tuo kuva ja valitaan Insert Selected. Ja nyt se tuli tänne. Aivan samalla tavalla me voidaan lisätä tänne tiedostoja. Mennään tuohon Insert from Media Library, eli mennään Document-kohtaan. Eli tämä on materiaali, joka on ladattu tänne jo aikaisemmin. Tosin me voitaisiin ladata se myös tästä ihan samalla kuin se kuvaakin. Ja sinne on nyt lisätty tämmöinen PDF. Valitsemme sen. Valitsen Insert Selected. Ja nyt se on tuossa ladattavissa. Tähän kannattaa kirjoittaa, että mistä tiedostosta on kyse. Aivan samoin tänne voi ladata videoita. Eli mennään taas tänne Media Library-kuvakkeeseen. Eli tänne on lisätty etukäteen video. Se klikataan tuosta aktiiviseksi ja klikataan Insert Selected. Siihenkin on hyvä kirjoittaa, mikä on kyseessä. Nämä kummatkin ovat nyt sellaisia, että ne täytyy aina ladata tästä linkistä, eli ne eivät näy suoraan tässä. Jos halutaan sellainen video, joka on katsottavissa tällä sivulla, me tarvitsemme siihen videon osoitteen. Ja silloin me mennään tänne, taas tänne samaan tuttuun paikkaan. Klikataan Remote Video. Ja tähän nyt lisätään sitten videon URL-osoite ja lisätä. Ja tallennetaan save. Ja nyt sitten käydään vielä etsimässä se täältä, kun se on lisätty tänne mediakirjastoon. Ja klikataan tuo videon nimi. Klikataan Insert Selected. Ja nyt tämä video on sitten katsottavissa tässä sivulla. Klikataan Save Changes, eli tallennetaan. Sivu on nyt tämän näköinen. Siinä näkyy nuo muotoilut. Siinä on tuo meidän PDF. Tuossa on video, joka pitää ladata, jos sen haluaa ladata. Mutta sitten kun meillä on tämmöinen YouTubessa oleva video, johon meillä on tuo linkki, niin me voidaankin katsoa se suoraan tästä. Täällä näkyy tämä
nämä kuvat, jotka me ollaan sinne lisätty. Palataanpa sitten vielä tänne editoriin, edit page, koska nyt meidän pitää käydä katsomassa, että kuka tämä sivu saa nähdä. Tällä hetkellä se näkyy vain minulle ja muille admineille. Tästä voi valita, jos mä haluaisin, että se näkyy kaikille verkossa. Tästä voi valita, jos halutaan, että se näkyy vain tämän TwinSpacen käyttäjille. Ja tämä on tavallisin tarve. Permissions-kohdasta valitaan, kuka tätä saa muokata. Sinne voi vaikka laittaa tuon oppilasadminin tai vaikka vierailija. Tähän voi laittaa minkä vaan. Jos halutaan, että tähän tulee foorumille keskustelu, niin valitaan Allow Discussion tai Don't. Ja sitten tämä tallenne.